monissa maissa taloudellinen kasvu on pysähtynyt ja työttömyys nopeasti lisääntynyt. Voimakkaan ja pitkäaikaisen suhdannelaman mahdollisuutta on ennustettu. Olemme todenneet, että omankaan maamme kansalaiset eivät ole säästyneet kaikilta niiltä vaikeuksilta, joita syvälle käyvät ongelmat ja muutokset kansainvälisessä taloudellisessa järjestelmässä aiheuttavat. Nimenomaan vaikeina aikoina seurataan tarkoin, kykeneekö maan poliittinen johto huolehtimaan siitä, että kaikkien kansalaisten elämisen perustarpeet, ravinto, asunto, vaatetus, koulutus sekä terveyden ja sairaanhoito voidaan kohtuullisin kustannuksin tyydyttää. Jos tässä epäonnistutaan, kansan luottamus poliittiseen järjestelmään kokonaisuudessaan voi saada pahoja säröjä.